Lähdettiin porukalla hiihtoretkelle Lapin erämaiselle suolle. Meillä oli pitkä ajomatka takana, kun saavuttiin pimeään tullen perille, ja suunniteltu parkkipaikka olikin aivan lumeen peitossa ja siihen ei voinut jättää autoja. Vieressä oli talo, josta kysyttiin, että onko heidän pihassa tilaa jättää autot muutamaksi päiväksi parkkiin. Ystävällinen mies parkkipaikkojen lisäksi vinkkasi meille hänen autiotuvasta, joka on siellä läheisen suon keskellä. Tästä ei tiedetty yhtään mitään ja oli ihan loistava käänne heti reissun alkuun. Päätettiinkin suunnata sukset kohti tätä tupaa heti ensimmäiseksi yöksi. Siellä tämä söpö pieni 100-vuotias autiotupa meitä odotti. Mahduttiin tupaan nukkumaan kaikki 3 ihmistä ja koiraa oikein tiiviisti. Tuonne mettäänkin päin se näytti sopolta. Joo. Hiihtoni. Tää varmaan vielä kuuluu. Joo. Löytyykö pähviä? Onko nää kakara? Eikö lysti tuu lenkkiin? Entäs Liisa? Joo, 2. Jäi vaan tuohon. Voi veitsi, se on nyt voi veitsi. Noin. Tää ei toimikaan. Se ei nyt jotain. Pitäisikö sitä sulattaa vähän? Ja. Ja toppahaukset on niin kuin perseen takana. Perseen. No, mulla oli eilenkin termolekkisit ja sitten ne vaellushousut ja sitten vielä ulkohousut ja mulla kyllä tullut jaloille. Kyllä mä Ei tarvi mennä kauhean kuvaan. Niin sit jos me pysähellään, niin... Seuraavana päivänä meidän uteliaisuus vei meidät tutkimaan läheistä maastoa, metsää ja suota. Lähdettiin vaan randomisti hiihtelemään ja katsottiin mitä täältä löytyy. Tuolla on tosi iso toi naalaa, tämmönen kauhea määrä. Oi! Kaus.
toi menneen. Tai joku minkki tai... Anteeksi, mä tuun sut. Tai vesi kotona. Vai onko linkki? Se menee kyllä tälläin. Tuo tommonen. Eihän se vois. Se menee kyllä tollain niinku... Ei se kauhean iso. No, ei sitä ehkä näe. Mitä jälkeä, kun se on jo sen verran vanha. Joku tassueläin. Tassueläin. Sitten tässä tulee kyllä laautettu ja millä me ollaan. Jos ei tänne äänestä. Mielestäni mennään. Tai siis oot kyllä sen samaa mitä ottaa. Etkä nää pesä? No, ihan nää viksu tyttö, kun tietää mistä saa vettä ja pitää tehdä pesää. Joo, kyllä se kettu on selvä. Ketu. Mitä löytyy? Onko hyvä jälki? Lumen päähän. Tuvan viereinen pieni puro oli sulaa ja saatiin siitä meille käyttövettä, ruoanlaittoon ja juomaan. Meillä oli menussa seuraavaksi nakkisoppaa, jota varten otettiin reippaasti vettä kattilaan. Se on ihan kätevä tehdä se tuolla paketissa, niin ne ei leviä niin pitkin pois. Kuka se siihen tuli taas? Ihan toi nuotiuneen. Niin. Noin. Ja sitten Liisa koskella laskee. Tarviiko enemmän? No ei, no mutta se on jotenkin pienen. Shippaako se tuli? Se varmaan saa laittaa vähän suolaakin, tiedän. Joo. Okei.
Päivä alkoi olla pulkassa ja tää söpötupa sai meidät jäämään tänne vielä toiseksikin yöksi. Ajateltiin, että suunnataan sitten seuraavana päivänä eteenpäin. Onko se kuuruokakuppi siellä? Eikö tossa? Ollaan kyllä kiehunut jotain. Onko se leila se? Se sentään pysyy tässä. Tuonne isoon termariin mahtuu vielä vähän. Mä aloitan näistä, koska se on helpompi tehdä. Pitäisikö mun laittaa tonne? Aamutoimien lisäksi täytettiin meidän kaikkien termospullot sulalla keitinvedellä, jotta meillä on sitten käyttövettä seuraavassa paikassa. Tästä sitten suunnataankin seuraavaan kohteeseen, mikä ei ole meillä vielä ihan täysin selvillä tässä kohtaa. Mutta lähdettiin nytten kokeilemaan, että mitä kautta me päästään, koska lumi oli aika tahmeeta ja ahkiot painoi tosi paljon. Hiideltiin tämmöisessä possujunassa, aina vaihdeltiin, että kuka menee milloinkin eessä. Kokeiltiin myös vetää toistemme ahkioita ja todettiin, että yksi meidän ahkioista oli kaikkein kevein pitää edessä. Vaihtaa vaan siihen aina kuskia. Päätettiin leiriytyä sopivaan kohtaan, kun hämärä alkoi laskeutua ja aivan ensitöiksi tampattiin meidän teltalle tommonen valmis alusta, joka kovettui sillä aikaa, kun tehtiin ruokaa.
Hyödynnettiin meidän ruoanlaittosuojaksi tämmöistä lintutornia, josta saatiin vähän katosta, kun pyrytti lunta ja tuuli. Onhan näitä. Tuolta. No ehkä nyt sulla tehdään toinen erä luultavasti. Joo. Teltta oli kasattu ja sinne oli laitettu meille kaikille pedit valmiiksi ja oli aika pukea meidän koirat valmiiksi yöhön. Kaikille laitettiin lämmintä haalaria ja jokaista odotti oma makupussi. Tiiviisti vierekkäin mahduttiin telttaan nukkumaan ja lämmitettiin toinen toisiamme. Yön aikana teltassa reunimmaisien makupussit oli vähän päässyt kastumaan, kun oli osunut teltan seinämiin, joten päätettiinkin yhteistuumin lähteä kohti tupaa ja kuivatella siellä meidän makupusseja ja tehdä siellä myös ruokaa, mutta palata yöksi taas tänne teltalle. Jätettiin teltta odottamaan meitä. Saavuttiin tosiaan autiotuvalle takaisin ja tehtiin kamiinaan tulet. Kokattiin täällä jauhelihasoppaa, syötiin vatsat täyteen ja täytettiin meidän ruokatermarit jauhelihasopalla niin, että voidaan illalla teltoilla syödä sitten valmista ruokaa sieltä. Kuivateltiin myös koirien takkeja, tossuja ja meidän makupusseja. Sitten lähdettiin paluumatkalle ja saavuttiin takaisin teltalle ja illalla syötiin täällä vielä iltapalaksi tätä meidän kokkaamaa jauhelihakeittoa. Jauhelihasoppaa. Onko Ilonalla vielä? Kaikki nestettävää se. Aika hyvää. Ai.
Se on hyvin. Niin, tuolla muuten on tommonen rinne. Koirille ruoka. No, ei. Oota. Ei, tuu. Mitä syö? Sen erään on noussut aika lähelle. Pitääkö meidän tehdä taas jossain parissa ulos? Oho, vähän samoin. Hei. Sitten koittikin reissu viimeinen etappi ja matka kohti autoja oli alkanut. Tämän päivän eteneminen oli kaikista päivistä kaikkein raskainta. Lunta oli tullut lisää ja se oli todella upottavaa, tahmeeta ja tällaista painavaa. Ahkio tuntui vain jämähtävän tonne lumeen heti kun pysähtyi ja eteneminen oli todella hidasta. Mutta hitaasti ja varmasti me vaan edettiin lopulta.
kun lopulta päästiin autoille tässä lumessa tarpomisen päätteeksi, niin olipa ihana huomata, että tämä ystävällinen mies oli puhdistanut meidän autot lumesta ja aurannut niiden ympäriltä, että meidän oli mukava lähteä sitten heti liikkeelle. Hän tulikin siihen meitä moikkaamaan ja oli kovasti miettinyt, miten meillä oikein menee. Ihmetteli, että mitenkä 3 tällaista etelän naista lähtee yksin tänne pimeeseen suolle. Ja oli pakkasten tultua miettinyt, että pitääkö hänen lähteä jopa katsomaan, että ollaanko me kunnossa. Tosi ihana kohtaaminen hänen kanssaan. Lähetettiin hänelle vielä joulutervehdys meidän joulukuvasta, mikä otettiin tämän tuvan edustalla.